Dorkakästi! Ei jumankaan. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä ohjelmassa kuulet kolmen dorkan höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Hei vaan kaikille. Ja tervetuloa mukaan Vappu Liveen. All right. Eli kaikki, ketkä kuuntelee tätä nyt jälkeenpäin, niin tiedoksi teille, että tämä on tämmöinen live-homma, eli me vedetään tätä livenä YouTubeen tässä samalla, ja otetaan kommentteja sieltä samalla tässä nyt, kun tätä kästiä tehdään. Eli hei vaan kaikille, moi Joona ja muut, sieltä tuli kommentti. Okay. Me ollaan muut Pekan kanssa, mutta joo, ei, tervetuloa vaan tosiaan Dorkakästiin, Vappukästiin. Joona and the others. Niin. Yeah. Joo. Joo, täällä on Joona, Pekka ja Anton. Joo, eli tosiaan. Joona and the boys. Mitäs Joonalle kuuluu? No kiitos, kuuluu ihan hyvää, että tossa niin on tämmönen hieno vappukeli. Eihän siinä. Ja en mä tiedä. Sulla oli tossa vähän jääkiekon kuvaamista ja muuta tämmöstä, Tappara voitti ja niin edespäin pois. Joo, kyllä oli vähän tämmöstä. Pitkää päivää painettiin ja käytiin Kuopiossakin katsomassa, kun Tappara sitten voitti ja tällä lailla näin. Eipä ne oikein muuta tässä töitä tehty. Joo. Ja nyt ehkä alkaa vähän helpottaa. No toivottavasti. Mm. Mites Pekka sitten? Mitä Pekalle kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Ja no työrintamalla ihan jees, että siellä samat hommat jatkuu ja näin. Ja nyt tässä tää olin mökillä tässä eilen. Ei, räälläköinti jatkuu. Niin, räälläköinti jatkuu sielläkin, joo. Ne. Niin, no. Missäs mökki sijaitsee? Mökki on osoite, osoite. Numero. Kerro kaikki. Kaikki tulee koputtaa. No jos jotakuta kiinnostaa, niin se on tuo Teiskossa tuo. Mettässä. Mettässä, niin. Jos näette meikäläisen siellä, niin pysykää kaukana. Okei. Okei. Selvä. Jimmy Tsuk tietää sanoa, että Suomi teki 1-0 Ruotsia vastaan. Jumalista. Hyvä. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Mitäs Anton sulle kuuluu? Mitäs mulle kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Että vähän kaiken näköistä taas tuossa tällä viikolla. Niin nyt eletään sunnuntaita, niin voi puhua tästä viikosta. Niin joo, vähän kaiken näköistä auton kanssa sekoilua ja noita töitä kanssa koko viikon tehnyt ja näin, niin nyt on vapaalla, että ihan kiva. Ihan kiva homma sen puolesta. Tähän väliin kumeli. Jaa, onko sulla vielä se? No ei. Ei, mulla on, Mazda. Ei ole Nissan. Mulla ei ole koskaan ollut Nissania. Kaiken näköisiä autoja tuossa on ollut, niin. Mutta ei Nissania. Niin. Mun sedällä oli Nissan pitkään, Nissan Sunny siitä. Sedästä on pitkään, tai puhuttu ennenkin tästä mun sedästä, niin Se on ihan yksi näitä meidän päähenkilöitä tässä meidän Dorkakästissä, tässä meidän Loressa. Jos meillä on joskus Dorkakäst T-paita, niin siinä on vaan sen kuva. Siinä on Heikki Vainia. Dorkakäst. Joo. No ehkä ei. Mutta siis sulla on nyt Mazda ja näin, että on juu, kyllä. Ei siitä sen enempää. Ei siitä sen enempää. Se on auto, jolla mä teen töitä ja niin edespäin pois. Niin onko se sun oma vai omalla vastuulla. Se on ihan oma auto, joo. Oma tekemä. Oma tekemä, ei nyt. Ei. No joo, se siitä autosta. Chatissa sanotaan, että olisiko live-kitarakoulu. Oi, juman kautta. En lupaa mitään, mutta saattaa jonkun kahvikupposen jälkeen tulla. Noniin, kahvikuppeja. Noniin, se nähdään siis kohta. Meillä pitäisi olla vähän enemmän kitaroita, mutta ei se mitään. Joo. Mutta siis sieltä tuli jo yksi, että kitarakoulua, että niin. Joo. Täällä ehdotetaan MM-kisat aiheeksi. Joo, se oli muuten yksi. Joo. Ja ylipäätään niin kuin noi tommoset isommat kisat ja tälleen. Että niin. Mitä tykkäätte katsella? Esimerkiksi nyt tuossa on tulossa noi jääkiekon MM-kisat, niin katseletteko yleensä, kun tulevat? Joo, katon, kyllä. Joo. ei siinä mitään. Sehän on nyt aika monikin katsoo niitä, ja vaikka ei jääkiekosta silleen olisi välttämättä hirveän kiinnostunut, niin huomaa, että silloinhan aina kannustetaan. Suomi! Kyllä, kyllä. Suomi! Suomi! Siinä on joku sitten, että pääsee kannustamaan Suomea, niin siinä ollaan
koko kansa yhtä ja niin edespäin pois. Talvisota perkele ja niin edespäin pois. Mites Saravo Pekka, Pekka. No. Niin, no, Pekka. Tästä päästäänkin hyvin Pekkaille. Mites sä? Joo, kyllä. Mäkin katon, jos satun näkemään telkkarista esim. Niin, no ne taitaa esittää kaikki noi Suomen pelit televisiosta ihan kaikkien nähtäväksi. Näin, kyllä. Eikö ne tule niinku ihan ilmaiseksi, mutta Mertarannan selostuksesta pitää vähän maksaa. Niin se on. Joo, että siitäkin joku sanoo, että se ei oikein pysty katsoa mitenkään muuten MM-kisoja, niin. Paitsi jos siellä ei ole mertsi. Niin, niin. Mun mielestä ehkä yhdet huikeimmat kisat kyllä, mitä tässä nyt on viime aikoina ollut, niin oli kyllä noi U20-junnojen kisat silloin, kun ne oli täällä Helsingissä. Eli toissa vuonna. Olisiko ollut? Joo, mikä sitten päättyi niin, että Suomi voitti. Ja ne oli kyllä huikeat. Kyllä. Just huikeita muutenkin, kun on näitä nuoria, ketä nyt on tullut, Laineet ja Puljujärvet ja nää, niin niitä on kiva seurata aina. Niin, no sieltä näkyy niitä, sitten, jotka rupeaa näkymään tuolla niin kuin MM-kisoissa, miesten kisoissa ja näin edespäin pois. Niin. Kiitos. Sieltä se tuli. Meistä on jo toinen kerta tänään. Oliko? Joo. Nyt mä huomasin vasta. Voi, mä ajattelin, että koska täällä ruvetaan nauraa. Onko mä sanonut niin kuin? En nyt muista, että olisit sanonut, mutta nyt ainakin sanoit. Ai saatana. Pekka piti lyödä mua aina, jos mä sanon niin kuin. En mä ylety täältä. No, se katsoo sitten, kun sä juonut ton kaavikupin. Niin kästin jälkeen sitten. Kauhea. Niin. Mylly päälle, otta mylly. Mylly. Mutta joo, itse kanssa tykkään katsoa. MM-kisat, mutta kyllä niihin syttyy aina kivasti, näihin noihin MM-kisoihin, niin kuin tosiaan jääkiekon, niin onhan se kiva katsoa sitä, kun siihen, no tosiaan siinä sitten voi eläytyä ja näin edespäin pois, kiitos, niin. Mä tajuan, että sellainen laskuri tänne, aina kun tulee. Mutta se on virallinen hashtag meillä kanssa, että hashtag ja niin edespäin pois. Niin edespäin pois. Ilman on pisteitä. Kyllä ne vissiin jäät ja yksikin siellä toimii, mutta kuitenkin muistakaa käyttää virallisia hashtagia. Virallisia. Joo. Näillä mennään. Hyvä niin, Suomi. Näillä mennään. Siellä rupesi vähän aurinkokin paistaa ulkona. Ei kai sentä. Mikä outo valoilmiö. Wow. Oh my god. Mutta lunta on ihan hyvin kyllä. No joo, kyllä niin siellä. Kun... Vielä. Joo. Mikä nyt on? Huhtikuu. Huomenna jo toukokuun, herranjumala. Onko huomenna? Oho. Eikö se ole? Oho. Vitsi. Wabbu. Me ollaan istuttu täällä niin kauan jo. Me ollaan kohta kuukauden täällä istuttu. Niin. Ylivarmaan. Ei me ole täältä lähdetty mihinkään. Onko meillä kuukausipäivä? Mikä se on? Koskas me anniversary. En mä tiedä. Onko? Kyllä, meillä varmaan taitaa olla. Tässä kuussa, kun me aloitettiin nämä podcast-äidit. Joo. 4 viikkoa sitten olen laittanut YouTubeen, eli 1.4. No huomenna on sitten kuukausi. Huomenna, joo. Bileet! Bileet. Meidän pitää jatkaa tätä nyt tuonne puolen yön jälkeen, niin sitten voidaan olla täällä, että Dolgacast! Mistä sitten puhutaan? Meillä on Vappucast. Vappucast. Tervetuloa mukaan kaikki Vappucastiin. Vielä kaikki myöhästyneet. Mm. Joo, no eikä entä niitä tipu tänne. Sanoinko mä joka vartin jälkeen? Tervetuloa Nurkkakästiin! Puhukaa suklaamunista. Paras suklaamuna. Ja miksi, Pekka? No, kyllä se varmaan se Kinderi sitten on se. Miksi? Se nyt vaan on hyvä. Se on hyvä. Kun ei tule muutakaan mieleen. Niin. Aika vähän sitä loppujen lopuksi tulee niin kuin mitään suklaamunia syötyä. Se on kyllä munkin mielestä, se on paras. Se suklaa on siinä parasta ja sitten ne kivat lelut, ne on aina hienoimpia. Aina lapsena odottiin, no niin, mikä sieltä tulee? Ei, tää pitää koota. Koot tää mulle. Niin on. Mä tykkäsin kyllä pienenä koota niitä leluja. Että ne oli, mutta sitten se oli vähän, no, tylsää sitten, jos oli semmoinen joku... Jos siinä nyt oikein ei ollut mitään järkeä, sitten siinä ei ollut mitään koottavaakaan, niin sitten eihän siinä sitten paljon mitään. Mutta joo, tosiaan Kindermuna on hyvää. Se on oikein. Onko ne lelut nykyään niissä kauhean ihmeellisiä? Osaako yleisö sanoa mitään niistä, että onko ne hienoja nykyään vai eikö ole? Ainakin sen mä tiedän, että se on muuttunut se
munan avaussysteemi tässä. Joo. Ne ei ole semmoisia kahdessa osassa enää, vaan se on semmoinen avattava malli. Joo, mehän sitä viimeksi katsottiin, että niin, että luotaan tämmöinen. Mä ihmettelin, että okay. Niin, siinä on oikein nivel. Silloin kun me oltiin nuoria ja pieniä. Ei silloin ollut. Silloin ei ollut. Me vaan yritettiin vääntää. Ei, perkele auennu. Niitä pystyy ampuun. Niin joo. Se oli aika... Sitten joku oli, että ei niitä saa ampua, ja sitten tuli semmoinen saatanan sarana. Mielipide niin. Teloituskolikosta. Teloituskolikko? Teloituskolikosta. Mä en tiedä, mistä, mikä toi on. Tämä taisi olla joku, että mitä juhlarahoja tai mitä nämä oli. Aa, niin se. Ja sitten siinä oli tämä, että tuolta siis meidän Suomen sisällissodista, niin... Niin olikin. Kolikko sitten, jossa oli kuva sitten telotuskomppaniasta ja sitten ihmisiä ammutaan, niin... Aika mielenkiintoinen juttu oli sinänsä, oliko se nyt Terhon Sampo, joka sanoi, että vähän huonosti katoin ne, että sori. Että silleen, niin mitä helvettiä. Ne, tai kuka niinku teki, antoi sen lopullisen hyvän hyväksynnän. Niin, että en tiedä. Se hän? Niin, mä en tiedä, oliko sitten hän se, joka hyväksyi ne sitten lopullisesti, vai sitten oliko se sitten vaan puhujana siinä. Joo. Mutta aika niin kuin semmoinen, no sori. Niin. Huono selitys, että mitä helvettiä, eikö se nyt olisi sun homma sitten niin kuin katsossa, että ne on semmoiset, että ne käy meitä. Mm. Sitten ollaan vaan, no nyt otetaankin sitten nämä pois. Mm. Olisi sitten vaikka vähän puolustanut sitä jotenkin, mutta vähän hankalahan sitä nyt on. Että... Mutta se on Suomen historiaa. Niin ei sitten moni ei välttämättä edes tiedä. Niin tai ole kuullut edes. Kai sitä nyt koulussa sanotaan näistä asioista, mutta niin, kuinka paljon sitten niihin... pistetään aikaa. Näetkö sä Pekka sen? Joo, kyllä mä sitä oon kuullut kyllä ja näet. No, oliko mauton? No, joo, meni maku. Meni maku, joo. Mä en oikein osaa tohon sillä vastata, tai en mä tiedä. Olisi sitä, niin, kai sitä olisi se, oliko se Orpo, kun, mitä sä sanoit, Terho. Mitä sama. Ikinä mä sanoin, niin, tai joku, ihan niin, sama. Tai joku, mikä se nyt sitten päättikin laittaa, niin olisi ehkä voinut varmaan vähän miettiä niin, että mikä siihen kuvaksi nyt laitetaan. Ettei, se on just näin, kun on näitä mielensä pahoittajia että, ja muitakin. Että. Kimis Custom sanoo, puhukaa kameroista. Kameroista. Miten puhutaan kameroista? Joona, mikä kamera tuossa meitä nyt tällä hetkellä kuvaa? Mikä kamera sulla on? Mikä kamera? Toi on! Mä luulen, että se on joku kummeli juttu, mutta ei se vissi ollutkaan. Tällä hetkellä kuvaamme Canon Lecria Mini X:llä tätä meidän podcastia. Se nyt tallentaa muistikortille ihan sen takia, koska me siis niin kuin, tehdään tämä tallenteena, mutta me vaan nyt niin kuin, tehdään livenä tämä myös samaan aikaan, koska me voidaan. Ja niin. Kiitos. Se oli siinä. Kiitos. Mitäs sitten? Ihan umpisurjilta leluja muissa paitsi kindereissä. Osassa vielä hyvät avaussysteemit. No, okei. Okay. Täytyy seuraavana pääsee sinne tutustua muniin paremmin. Joo. MP, tämä uusi vain elämää kausi ja sen artistit. Irina TikTokin, Petra Robin, voi Samu Haber. Voi viulu. Olin Lorvutronen, Nikki Ankara, toimiiko ja kiinnostaako vielä tämän kaltainen TV-formaatti? Kyllä ihmisiä näyttää kiinnostavan, että nythän ne pisti ulos tämän nopeammin. Että sehän tuli viime syksynä, viime kausi, ja nyt jo alkoi tässä kuukausi sitten, pari viikkoa sitten tämä uusi kausi. Niin kyllä tuli tosi nopeasti, joo. Joo, ja nyt ne on siellä Epsaniassa. Mm. Niin kyllä näyttää ainakin yleisöä kiinnostavan, että eihän siinä mitään sitten. Että... No, ootteko kattonut? Pekka ei kattonut yhtään. Onko sä kattonut? Olen kattonut niin kuin mukana, kun tuo samassa asunnossa asuva ihminen katsoo myös. Niin... Joo. Mä en ole kattonut. Katot! Pakottaa. Katot! Ei kiitos. Ei vaan, ei kiitos. En katso. Katot! En katso. Katot. Joo, no niin. Mä oon ehkä yhtä jaksoa kattonut just. Olli Lindholmin jakso. Oho. Mä niin rakastan Olli Lindholmia muutenkin. Niin särkyvää! On, ei. Joo. Se on kyllä... Joo. Oletteko joskus katsonut, Pekka? No olen kyllä varmaan vilaukselta nähnyt. Niin, että et ole koskaan niin kuin katsellut? En katso, siis vain elämää. Peniksen. Oma.
Joo. Mäkin olen kattonut varmaan tyylin kaikkia. En ehkä ihan kaikkia jaksoja kaikista vanhoista, mutta... Tai en mä kyllä tätä edellistä kattonut. Mikä tämä edellinen oli? Mikä se nyt olikaan? Niin, keitä siinä. Mehän mietittiin tätä joskus, tyli niin. Ekaa ja tokaa kautta, että ketä siellä oli niin, joskus. Niin, me mietittiin. Oikeasti joku tunti varmaan reenien jälkeen mietittiin näitä. Joo, joo. Meillä on näin tylsää, mä tiedän. Niin. Jotain, mutta ketä siellä oli? Ne ainakin mä olisit kattonut kokonaan, just joku eka ja toka, kolmas. Kattonut kaikki jaksot. Hei, nyt kyllä mietitään tämä, mitä viime kaudella oli? Oliko siellä jotain Paula Koivuniemiä vai? Paula Koivuniemiä oli ekalla tai tokalla. Aivan sama. En minä. Mitä siellä? Mä en muista minä yhtään. Oliko se Hector viime kaudella? Niin, muuten joo, Hector. Traktor Hector. Joo. Se oli niinku se vanha mies siellä. Tai... Niin. Niin, aina täytyy olla. Oli se loiri silloin. Loiri. Mm. Eiku, niin, viime vissiin kaudella oli toi Pave Maijanen. Oiko sekin Pave olisi vanhempi vielä. Se oli sitten niinku, se oli sen toisen JVGn kanssa. No vittu, en minä tiedä. No mä en katsonut sitä Hector kautta kyllä hirveästi. Hectoria. Hei, se oli se Mikael Gabriel. MG. Joo. Mikael Gabriel. Joo, niin joo. Kyllä. Kyllä nämä aukeaa tästä. Kyllä ne tästä tulee pikkuhiljaa. Ennen kuin tartutaan Wikipediaan tästä. Niin... No niin. MP Karkki haluan kaikilta mielipiteen. MP Karkki. Jaa, joo, siis joo. Kaikkiin. Näihin. Karkki. Siellä... Haluan kaikilta mielipiteen. Karkista ilmeisesti. Aha, okei. Okay. Karkki on karkki. Erittäin hyvää. Suklaa erityisesti. Niin, mieluummin aivan... suklaa kuin normikarkki, mutta jos on normikarkki, niin sitten mikä karkki? Niin kuin ei suklaa. Kyllä noi hedelmäkarkit on ihan jees, semmoiset kirpeet. Joku irttarit. Niin. Ja dumlet on parasta. Niin. Kiitos. Sitten, Joona, mitä sä tykkäät karkista? Eli sulla oli tosiaan se, että sä tuosta suklaasta enemmän tykkäät, mutta ei karkit sitten. Mm. Joo, itselläkin on, että joko mä ostan jonkun suklaalevyn tai sitten irtokarkista, niin mitä sieltä sitten löytyy hyvää? Mm. Mulla on nyt, mä sain mun työkaverilta tiiviimiksi karkkipussin ja siinä on ihan hyviä karkkeja kyllä, että välillä menee karkkia. Jos menee vaikka leffaan, niin voi ottaa sitten vähän suklaata ja karkkia sinne samaan karkkipussiin, mutta se suklaa on niin hyvä. On se. Se on vähän... On! Mulle tullut vähän melkein jopa niinku ongelma siitä, tuntuu, että niinku... Oletko riippuvainen? En mä tiedä. Chocoholist. Joo, se voi olla just, että joku sokeri riippuvuus mulla on tullut, että... Ja, tai sitten jostain just... Hei, mikä limonadi teillä on muuten semmoinen, mistä tykkäät? Mulla itsellä on Pepsi Max, siitä on kans mulla tullut ongelma. Sprite. Kokis ja Pepsi. Sprite. Normi. Kokis, joo. Ei mitään zero ja että tämmösiä, se on ihan kunnon Sprite. Kunnon jytkyä. Joo. Kunnon mustaa jöötiä. Kunnon mustaa jöötiä. Jaha, nyt mentiin tälle osastolle. Joo. Anne sanoi, että muun muassa te Suvi Teräsniska ja Lauri Tähkä olivat kans viime kaudella. Ah, okei. Okay. Anna, kun mä rakastelen elämää roskiin. Näin. Joo, kyllä. Ketä muita siellä oli? Miten voi unohtaa näin sitten? Mutta ehkä sitä ei sitten kattonut niin. Pähkinä purtavaksi kuuntelijoillekin ja katselijoille. Mm. Mikä on viimeisin elokuva, mitä olette nähnyt? Viimeinen elokuva? Hyvä kysymys. Tämä on tämmöinen live Q&A. Mutta ei se haittaa. Ei haittaa, tämä on tosi mukavaa. No, mennään. Mahtavaa, kun teitä on siellä noinkin paljon. Että. Kiitos. Mä taisin katsoa jonkun wrestling-dokumentin, mutta sitten joku ihan niinku elokuva, niin... Mäkin haluan katsoa wrestling-dokumentin. No, keretään varmaan tässä katsoa. Voidaan pitää wrestling-cast. Noniin, jatkuu. Joo, voidaan pitää, mutta... Pekka, mikä oli viisi joku, minkä sä näit? Oletteko te muuten kattelut noita... niitä Marvelin elokuvia, niitä Marvel Studiosia. Joo. Mikäs niistä olisi... Kyllä mä niitä on aika paljon nähnyt niitä. Että... Niin, niitähän tuli nyt tuossa viikonloppuna aina. Eikö? Televisiosta? En minä tiedä. Ah, okei. Mutta siis olen siis
siis niinku viimeksi sillain niinku oikein nähnyt kunnan elokuvan, se on joku Marvelin oli, että en nyt ihan heti muista, mikä niistä kunnon superhero. Superhero. Mutta toi, nyt kun ne on mainostanut tätä uutta Guardian of the Galaxy. Kakkonen, niin mä oon sen ykkösen. Kyllä se ihan hyvä oli. Että. Joo, joku tämän innostui tosi paljon sitä ykkösestä, että se oli tosi kova hitti. Ja kun se oli niin, ainakin mulle ihan eri, en ollut koskaan kuullutkaan tämmöisestä. Joo, en mäkään. Mä sen keskinkertainen. Joo, keskinkertainen. Avengers on parempi. Mä en ole nähnyt. Ai mikä? Avengers. Joo, Red Avengers. Tai ei Red, mitä mä oikein hevisin. Avengers on parempi, joo. Joo. Mutta siinä on ihan hyvät efektit siinä. Entäs mikä sulla oli Antoni nyt viimeisin leffa? Ihan viimeisin elokuva, minkä olen katsonut, on toi, taisi olla Imperiumin vastaisku, eli Star Wars 5. Ja sitten joku ihan uusi elokuva, mitä en ollut koskaan aikaisemmin nähnyt, niin taisi olla toi Bruce Lee, se viimeisin elokuva, se Enter the Dragon, kyllähän se nyt oli nimeltään. Että tämmöiset. Se on muuten hyvä kanssa. Ja. Mulla on Luokkakokous 2. Buu! Syvä huokas. Antonilta tulee syvä huokas. No niin, mutta ei siitä sen enempää. Niin. Ottakaa sukat pois. Miksi sukat pois? Miksi? Mulla jäätyy varpaat. Mulla on aivan... Mä ottaa yhden sukan pois. Ja hei, se on sukkaa pois. Sukkaa pois. Noin, se oli siinä. Mä en edes kehtä, mulla on niin rumat varpaat, että mä en... Samiakin kiinnostaa Guardians of the Galaxy 2. Joo. Noniin, voit mennä Samin kanssa katsoa. Sami. Heippa. Pekka lähti. Tää tulee, hei. Hector, MG, Lauri Tähkä, Suvi Teräsniska, Kisu, Anna Puu, Miko Kuustonen. Mikko Kuustonen, juman kautta. Joo. Niin joo, Mikko Kuustonen, aivan kyllä. Joo. Joo. Omar Lotfi kysyy, että mikä tämän liven pointti on? Ei tässä ole pointtia. Ei. Me tykätään tehdä podcastia ja nyt päätettiin tehdä tämmöinen suora lähetys, livecasti. Juuri näin. Kyllä. Ihan muuta vaan höpötellään täällä, että ei tässä ole niinku mitään järkeä. Niinku ei missään muussakaan meidän touhussa ole mitään järkeä koskaan ollutkaan, että kunhan vaan omaksi iloksemme tehdään jotain. Te olette etuoikeutettuja ihmiset, koska me myös nauhoitamme tätä kästiä koko ajan, ja tästä tulee editoitu versio sinne meidän Dorkacast-kanavalle. Mutta te olette nyt tässä, kuulette tämmöisen niinku uncut-version. Jumalan kautta. Sinne tulee sitten semmoinen director's cut, paska. Tämä on niinku livenä. Niin. Saatana. Tästä leikataan kaikki kiroilut ja hörpinät pois, niin... No paskan saa sanoa. Taas näitä kummeli. Joo. Näitä kummeli juttuja. No valot oli päin helvettiä. Ensimmäinen työpaikka. Asko kysyy. Keneltä kysyy? Meiltä. Kaikilta. Mulla se on ollut varmaan Kangasalan kunnalla, koska iskä on kunnalla töissä, niin kunnalla kesätöissä. Olit kesätöissä? Joo. En mä tiedä, koska 7 luokalla. Koska mennään kesätöissä. Joo. Entäs teiltä? Pekka. Ensimmäinen työpaikka. Nyt täytyy oikein miettiä. Vieläkään töissä. Se on vähän huono sanoa. Niin on. Mä oon vähän tämmönen osamies. Niin. No siis... Paramies. Hobba kuin hobba. No metallihommissa, niin ne ainakin semmoinen yksi, tuolla Kangasalla semmoinen yksi firma, niin siellä oli melkein vuoden, että sen nyt voisi sanoa, että niin kuin virallinen ensimmäinen voisi sanoa, että ainakin metallihommissa. No sen muistan ainakin, että mä olin Pekka ja yhden toisen meidän luokkalaisen kanssa oltiin Aamulehdellä työharjoittelussa. No joo, no senkin mä voisin, no niin, no. Eli tosiaan ihan siellä Aamulehden lehtipainolla oltiin siellä rullakellarissa, mitä ne on, paperirullia hakemassa ja syöttämässä koneeseen. Joo, tai oikea termi, ohjattiin ne sinne. Pekka alisti paperirullia. Kyllä minä tiedän. Ja sitten ihan niin oikeissa palkkahommissa, niin on... Mä oon edelleen samassa työpaikassa. Eli luonnollinen jatkumo oli Aamulehden painamisesta sen jakeen jakamiseen. Joo, eli
jakelussa olen aamulehtiä jakamassa. Varhaisjakelu, silläkö nimellä se on? Varhaisjakelua, joo. Anne sanoo, että oottekos kahtonneet ja seuranneet Temptation Islandia, Jonnen huikea elämän peliä? Joo, kyllä, todellakin. Ootteko te kattonut Temptation Island? Mä kattelin semmoista ohjelmaa kuin Sohvaperunat tuolta Yleltä, ja ne katteli sitä Temptation Islandia, niin sen verran on nähnyt, mutta en muuten ole katsonut kyseistä ohjelmaa. Pekka. En. Ole. Itse. Se on hyvä. Se on hyvä. No, se on aikamoista viihdettä. No jos sä kerran niin sanot, niin. Joo, se on aikamoinen. Temptation Island, ja sano sinä silleen. Sanon. Iceland. Ei edes tiedä ohjelman nimeä, missä Islanti. Niin, Islanti. Temptation Island. Se olisi muuten seuraava kausi hyvä, että ne olisi jossain Islannissa. Kaikki jäätyisi siellä. Jossain tulivuorossa siellä. Joo. Se on niin kuin survival-versio semmoinen. Kyllä minä tiedän. Käyttäkää virallisia hashtaggeja. Joo, joo. En minä tiedä, on virallinen hashtag. Niin. Pitää muistaa sitten, että kysyä aina Pekka Peukalot kaikkiin juttuihin. Joo, no niin, pitää. Okei, esimerkkiä. No niin, esimerkkiä tästä. Varsinkin elokuvista. Mm. Ja ui, Sohvaperunat on huippu. Se on muuten huippu. Mä oon kattonut kans sitä. Joo, Pekalle kans, että Sohvaperunat kannattaa katsoa. Se on ihan hölmö, sillä se on ohjelma, missä kuvataan ihmisiä, kun ne katsoo telkkaria. Joo, olen antanut itselleni ymmärtää. Se on viihdyttävä. Jännä konsepti. Juu. Ja onhan paljon YouTubessakin näitä trailer reaction videoita ja näin edespäin pois. En mä niitä kato, mutta sitten tää oli kuitenkin tosi hyvä. Niin, hyvä ohjelma. Se on, joo. Siihen mun mielestä nyt haku päällä, että go for it. Tiedätkö sä, miten sitä tehdään? Siinä kuulemma, no esimerkiksi jos nyt täällä kuvattaisi sitä ja, tai siis ne olisi kuvaamassa, niin ne tulisi vaikka nyt esimerkiksi tähän huoneeseen ja sitten pistäisi kamerat tuolla ja sitten ne olisi täällä sitten niiden, no kyllä sä tiedät, katsoo sitten omista ruuduistaan sitten se, että se. Niin mä itse mietinkin yksi päivä, että varmaan niin ollaan roboilla kuvattu se. Että joo. Se olisi vähän kuvanlaatukin, että se ollaan roboilla, mutta. Mutta silleen vähän hankalaa, että siellä sitten joutuu kattoon telkkariin. Totta kai ne varmaan pistää ovea kiinni ja näin, mutta et siinä on sun asunnossa sitten vieraita ihmisiä, siinä pitäisi pystyä sitten eläytyä ja katteleen telkkariin sitten niin kuin normaalisti. Mm. Mutta siinähän osa on monta kautta ollut, onko se nyt kolme vai monta niin kautta, niin ne nyt on silleen tottunut niin, siihen. Ne on tosi luonnollisesti kyllä siinä heittää läppää tosi paljon. Mm, jep. Just se joku ihan eka kausi, mitä mä joskus näin, niin se oli vähän jäätävämpää kuin mitä se nytten on. Se on kyllä niin kuin yllättävän hauska. On. Vaikka ei siinä niin kuin aina ole silleen, että ne niin kuin hirveästi puhuisi, mutta silti jotenkin kiva katsoa niitä reaktioita. Kyllä, kyllä. Ja siellä on hyviä tyyppejä lähtenyt siihen mukaan tai siihen otettu niitä. Että se, varsinkin se Ranuan, siinä on se äiti ja tytär, mä en muista niitä nimiä, niin ne on aivan loistavat. Mm. Vähän apaattisia ja sitten niiltä tulee välillä tosi niin kuin semmoista kaksimielistä läppää, niin on silleen, mitä helvettiä. Just semmoista Pekka-juttua. Joo, aha. Mutta se on jännä se nörttipariskunta siinä. Mä niin kuin pitkään luulin, että esittääkö se mies jotain, kun hän puhuu koko ajan niin kirjakielellä jotakin, mutta ei se ilmeisesti esitä, mutta. Niin tää joo. Mä tykkään matkia sitä ja Moona hermostuu aina. Joo. Voi kun tulisi makupalaa Ismoa. Joo, just näin. Katso salkkareita tai jotain. Joo. Onko teillä muuten jotain lempi-tv-sarjoja niin kuin tuolta jostain pitempää tai niin kuin, josta katselitte joskus, jota silloin tuli tai on, mitä nyt tällä hetkellä katselette televisiosta tai joka on kesken joku sarja? Mä oon sille aika huono ollut kattoon tv-sarjoja nyt tässä viime vuosina. Mä oon enempi kattonut just leffoja. Vaan. Mitähän mä oon kattonut? Mä oon kattonut silleen, että TV-sarjoja silleen niin kuin oikeastaan mitä telkkarista vaan sattuu tuleen. Aivan. Ja mä sanoin mut äsken niinku. Joo. Tulee. Sitten. Sekin pitää muuten ting laskea sille. Joo. Ding, joo. Ding, noniin, ding, sitten. Ding. Joo. Mitähän mä oon kattonut? Jotain suomalaisia. Sykettä. Mm. Ja. Sitten just jotain näitä Temptation Islandia. Niin just. Ne on hyviä tämmöisiä. Hyvää. Aivan hyvää nollaus. Paskaa. Aivan nollaus. Viihdettä. Mä
kattelin muuten Yle Areenasta tuon Kimmon. Joo, mä katsoin sitä kanssa joko aika sitten. Mä kattelin sen koko hoidon. Se oli hyvä kyllä. Se oli kyllä hyvä. Mä kattelin ensin sitä pari jaksoa. Tämä on oikeastaan aika hyvä. Sitten mä vaan rupesin kattelemaan sitä. Se on ihan nopea se tempo. Niin on. Niin se, suomalaiseksi TV-sarjaksi. Oikein hyvä. Joo. Tosi. Joo, mä... Ja se on hauska. Niin. Kyllä. Aivan mahtava. Suosittelemme Antonille kanssa katsotuksi. Onko Pekka Peukalo? Tähän väliin antaisin arvosana, tai peukut. Yhden peukut. Mä en osaa edes puhua. Peukutan tälle ohjelmalle. Yksi peukalo kahdesta. Monta peukaloa? Monta peukaloa. Onko se niinku 0, 1 tai 2? Joo, tai on. Se myös sitten niinku alaspäin. Niin, alaspäin. Se on niinku... No onko se yksi peukalo ylöspäin? Ei kun... Jos tämä olisi niinku positiivinen, eli plussa peukalo, ja tämä on se miin. Kyllä. Tämä on niinku paras ikinä. Niin. Jees. Tästä ei yhtään. Niin. Niin tästä yksi alasta tai kaksi alasta. Se on niinku, sitten on tämä keskivaiheella, sitten on tämä. Okei, sekin ja on. Se voi yhtää. Tässä on niin. Tasoja tässä arvostelusysteemissä. Taso, se on vähän niinku se absoluuttinen se keskipiste tai se nolla celsiusaste, mikä se nyt on. Ja sitten on miinus ja plus. No niin. Tämä vitsi kuoli jo aikaa sitten, mutta onko Pekka Peukalon arvoinen? No, kyllä sen nyt tämän yhden. Yhden saa. Joo. Mä itse katon Game of Thronesia. No, onhan noita palosarjoja, mitä on tullut katsottua, just Breaking Bad ja nyt tässä toi Netflixissä pyörivä spin-offi nytten. Onko se nyt toinen vai kolmas kausi nytten, kolmas kausi vissiin. Niin tota Better Call Saul, sitä kättelee ja näin edespäin pois. Ja, no niin, Anne sanoi, että mulla on kohta ne Perhanan Friendien kaikki kaudet katsottuna yhtä kautta vaille kaikki purkissa. Friendit on ihan hiton hyvä. Paras tommonen sitcom mun mielestäni. Onko paras? Meneekö top 5 ykköseksi? Taitaa mennä. Sitäkin on Pekan oma hashtag. Top 5 kärki. Kyllä. Voin tässä vaiheessa sanoa, paljastaa kaikille, myöntää. Joo. Friendit taitaa olla kyllä se paras. Se on kyllä varmaan on. Olen myös seurannut. Että... Vitiköhän mä sanoa? Uskallanko mä sanoa? No aina vaikka neljä. On näitä katsoa näitä Seinfeld-ihmisiä, sitä näitä Friendit-ihmisiä. Mä oon vähän semmoinen kolmas kivi auringosta ihminen. Aivan. Mä tykkään siitä ihan sikana. Se on mutta, hyvä. Mutta vaikea sanoa, kumpi on parempi, kolmas kivi auringosta vai Friendit. Mä katsoisin niinku kokonaisuutta, koska niinku Frendeistä pystyy melkein minkä vaan random jakson kattoon, koska mä oon joskus, kun sitä tuli yhdessä vaiheessa niinku monta vuotta niinku vaan uudestaan ja uudestaan lähti ekasta kaudesta vikaan kauteen, niin pystyi katsoa ihan random jakson sieltä ja aina se nauratti. Niin, on totta. Siinä on niin... No. Okei, tuolla argumentilla, niin mä sanoin, että Friendit on parempi. Mä taivuttelin. Sä taivuttelit, mutta joo. Kolmas kivi auringosta on vähän semmoinen, että niin kuin eka kausi ei ole niin hyvä välttämättä, kun ne jotkut siitä seuraavat tälleen, niin se vähän silleen vaihtelee. Mutta kolmas kivi auringosta on tosiaan hyvä. Mitä Pekka tykkää Frendeistä kolmas kivi auringosta? Seinfeld. No. Hyvät bassot. Joo, kolmas kivi auringosta en ole nähnyt, mutta Friendit on kyllä ihan hyviä. Että. Kyllä. Ihan hyvä. Peukalot. Peukalot Frendeille. Molemmat peukalot. Oho. Joo. Yeah. Pekka Peukalot. Pekka approva, eli ihan sairaan hyvä. Ihan sairaan hyvä. Kannattaa katsella. Mulla on ne Blu-rayne. Kaikki kaudet ostin joskus. Friendit maratoni käyntiin. Ja löytyy Netflixistäkin kaikki. Kyllä. Pakkohan oli katsoa kaikki, kun ne tuli 16:9 kuvasuhteella ja HD:nä. Niin ai että. Ai. Näkyykö kaikki? Kaikki näkyy. Kaikki Rachelin karvat. No niin, mennään sitten. Mä oon kattonut lähiaikoina aika paljon Family Guyta. Sanoin Jimitsu 23. Se on hyvä kans. Kyllä se naurattaa. Onko Family Guy parempi kuin Simpsonit? Ei. Ei ole. Ei. Mä sanon, että on. Onko näin? Oh, perustele. Se on parempaa se huumori. Tai siis sen jälkeen Simpsonit oli paras tommonen mun mielestä ainut tommonen aikuisten piirretty ehkä yhdessä, tai silloin kun se tuli. Ja onhan niin sitten nykyään kaikkea näitä Rick ja Morty ja kaikkea tullut tämmöisiä muitakin aikuisille tarkoitettuja piirrettyjä. Mut mun mielestä Family Guy on parempi. Siinä on se huumori ronskimpaa. Mä tykkään siitä.
Ja sekin on tosi nopea temponen. Siinä niinku se siinä tulee melkein. Sikä mulle nopea temponen. Siinä tulee koko aika niinku semmoista, että halutaan naurattaa. Niinku siinä tulee koko aika jotain ällöttävää tai tyhmää tai muuten vaan päätöntä. Niinku ihan koko aika. Joo, välillä se menee vähän yli kans, mutta Simpsonissa on vähän parempia tarinoita, eikä niin vähäkään. Mites tommonen TV-sarja kuin Tankki täyteen? Kyllä, se on ihan hyvä. Suomalainen 70-luvulta. 70-luvun lopulta, joo. Joo. Kyllä joskus tuli katsottua kans jo, että se. Joo. Kuvattu Ylöjärveltä, Ylöjärvellä, josta olen kotoisin. Ainakin siis ne ulkokohtaukset. Niin, kyllä, joo. Siellä oli siis ilmeisesti oikein joku tämmönen baari Mirkkaan päätien varrella. Siis mä en. Vai oliko se vaan se muka feikattu, oliko se niin kuin, että siinä ei ollut oikeasti? Niin, että mä en nyt muista, ainakin sen mä muistan, että se autokorjaamo, mikä siinä oli, niin siellä pidettiin jotain hevosia. Ai joo. Että tälleen. Okei. Että en tiedä sitten. Joo. Että oliko se tyyliin se baarirakennus siihen vaan rakennettu silleen, että se oli ihan vaan tyhjä torso siinä. Niin, kulissia vaan niin. Niin, rakennettu sitä sarjaa varten. Mutta erittäin hyvä sarja. Katsoin pienenä sitä ihan hirveästi ja aivan loistava Tankki täyteen. Yksi parhaimmista suomalaisista TV-sarjista. Helposti on. Mun mielestä. Kyllä, Neil Hardwick osaa. Siitä tuli sitten, siinä oli tämä Reinikainen hahmo ja siitä Reinikainen sai sitten oman sarjansa nimeltään Reinikainen. Taisi olla ensimmäinen tai ensimmäisiä tuommoisia spin-off-sarjoja. Kyllä. Suomessa. Joo, keräs hirveät katsojaluvut ja oikein hyvä. Kyllä. Sekin on hyvä kyllä. Sitten voidaan tehdä joskus jakso myös Tankki täyteestä Reinikaisesta. Niin voitais. Kyllä, helposti. MP-salkkarit. Pekka. Hiljasta on. Ei. Pekalla ei ole mitään mielipidettä. Mulla ei ole mitään, niin. No kun ei, minä olen niitä sillä lailla niin kattelu. En. En minä ole kattelut. Aina siis nyt salkkareita, kun tässä nyt mielipidettä kysytään. Niin. Alma kysyikin, että monta kautta salkkareita on tullut. En tiedä. Paljon. Monta. Liikaa. Mä oon kattonut joskus silloin niitä ihan ekoja. Mä lopetin katsomasta silloin, kun se oli nämä teemut ja aamut ja nämä. Mä taisin vielä katsoa siitä vielä eteenpäin. Et sitten Ismo oli vielä tämän Jaanan kanssa. Siitä hyvin voi muuten muistaa, kun Ismo on ollut siellä niin pitkään, niin mitä Ismo on tehnyt. Niin, näistä sinä tuupa paskavideoista nyt sitten on tietysti nähnyt parhaimmat palat sitten salkkareista kyllä. Mutta kyllä niitä ekoja, kyllä sitä muutama vuosi tuli katsottua. Ja siinä otettiin kantaa niinku semmoisiin, että et kun tämä Kalle niin kun huomasi, että se on niin homo, ja sitten Ismo ei kauhean hyvällä tätä niin, ottanut, niin sitten niin, tämmöistä, että kun oma vanhempi ei hyväksy sua semmoisena kuin sä oot, niin drankempaa. Sitten siinä näet jotain, oliko se Inka, niin sen jotain viiltelyjuttuja tämmöisestä. Voi ei. Joo. Kantaa ottavaa, mutta nykyäänhän toi on, kun siellä räjäytellään baareja ja niin, varastetaan niinku vavvoja. Ja joo, ei se niinku. Aika jännä muuten. Nykyään se ei olisi niinku mitään enää tuommoinenkin. Että ehkä se on ollut tuommoista vähän kansan sivistämistäkin ja tuommoista, niinku, että ihmiset on oppinut tuommoiseen, että telkkarisarjossa suomalaisissakin tehdään ihan mitä vaan. Mm. Ja siellä räjäytellään just baarit ja kaikki ihmiset ja eläimet. Kaikki niistä on murhannut jonkun ja niin. Näin edespäin niin pois. Niin on. Sami sanoo, jotain pätkiä uusistakin nähnyt, naurattaa kyllä se Epidemic Sound, mitä ne nykyään käyttää. Niin siis salkkareissa, okei. Epidemic Sound on tämmöinen paikka, mistä musiikkikirjasto, mistä haetaan musiikkia, ja se on vähän muodostunut semmoiseksi läpäksi, koska se ihan kaikki käyttää sitä. Ja kaikki TV-sarjat, mitä telkkarissa tulee, niin kaikissa on ne samat biisit, se on siellä vaan. Se on samat huutokauppakeisarin tunnarit niin kuin joka saatanan TV-sarjassa, niin se on vähän niin kuin semmoinen. Mutta kaikki YouTubettajakin käyttää sitä. Kaikilla on samat biisit sojana. Juu, siis se on semmoinen yleinen läppä.
Ihan ymmärrän kyllä. Niillä oli säveltäjä Salkkarissa joku 15 vuotta, mutta sitten vissiin Epidemic oli halvempi. Ai joo, niin, okay. Se varmaan menikin sitten joo. Vähän siis oma säveltäjä. Siinä niin. On niin high level tuotanto. Niin, että Salkkareiden säveltäjä, hovisäveltäjä. Mm, niin, mutta hei, mulla on ollut pari kertaa, kun on tehty jotain leffaa, ei kyllä YouTube-videoista mihkään, mutta jossain koulussa, kun on tehty jotain lyhäriä, niin on hommannut säveltäjä. Mm. Ihan säveltäjä tehnyt musiikkia vain. Original Music Score, mikä se on? Score, joo. OST. Original Soundtrack. Se on hyvä. Niin. Se on ihan siistiä kyllä nähdä se sitten aina, kun joku niin kuin oikeasti tekee sitä varten. Mm. MP-vappupallot. Ne oli pienenä tosi kivoja. Mm. Ihan kiva, joo. Kyllä, kivoja on. Minkälaisia vappupalloja teillä oli? No ihan noita normipalloja. Okei. Okay. Omilla keuhkoilla puhalsin. Niin, mutta siis semmoisen, missä on kuva. Helium. Joo, kyllä joskus tuli ostettua. Mulla oli joku Buzz Lightyear ainakin joskus. Jotain Star Wars-palloja. Ei mulla niin hienoja ollut, mulla oli vaan joku. Voi voi. Voi Pekka, voi. Eikö sulla ollut koskaan Buzz Lightyear? No ei ollut Buzz Lightyear, ei edes Woodya. Ei ollut Woodya. Joo, okay. Eiköhän joka vapuksi pieniä lapsukaisia oltiin. Niin oli joku muumipeikko tai joku vastaava. Mm, muumeja oli kanssa. Muumeja. Joku dinosauruksen mä muistan, mutta enpäs nyt muuta. Onkos tullut shimaa tehtyä saatana? Saatana. Ei ole tullut shimaa vedetty. Joku lappilainen tuli nyt. Kyllä. Jos nyt tarkoitetaan shimaa ihan tehtyä. Vaan shimaa. Niin, en ole tehnyt simaa koskaan. En mäkään, tai siis kyllä mä joskus on isoveljen kanssa ollaan joskus tehty, mutta ei ole nyt tehty. Ei nyt puhuttu siitä simasta vaan. No, no kyllä me nyt ihan siitä sitä simaa ollaan tehty. Joo, sitä simaa. No niin, joo. En ole mäkään tehnyt simaa, mutta olen juonut sitä. Mitä tykkäät simasta? Kyllä sitä nyt juo. En tykkää. Mä käyn hirveästi, mutta kyllä sitä nyt juo kerran vuodessa. Mm. Eli klöki on parempaa. No joo. On se parempaa. Se on. No, munkin mielestä klöki on parempaa. Mm. Entä pommak? Mun mielestä pommak ja sitten simam, ne maistuu vähän samalta. Niin maistuu, mutta totta. Joo, en ole kyllä juonut pitkä aikaan pommak. Kyllä on aito simaa, se on. Tällänä pienenä, jos oli silleen, että sai kuoharia jostain tilaisuudessa, niin sitten jos ne ketkään juonut, muun muassa lapset, niin ne sai pommakkia. Jep. Niin kuin... Miksi? Kiitti vaan. Sille anna kokista, saatana, tai mehua. Vettä vaikka mieluummin. Niin. Heittää lasin seinään. Vettä mieluummin. Vähän mahtavaa, joku semmoinen 8V pikkupoika joo. Siellä sitten vaan heittää seinään lasin. Mm. Vettä! Niin. Ja entäs munkit? Tämä on nyt hei vappukästi, niin meidän pitää puhua vähän vappuasioitakin niin. Tähän menteen. Koitetaan vetää. Munkit on ihan sika hyviä, kun ne tekee itse. Kyllä. Joo. Ne on ihan hyviä, se vaan, että se sitten aina kauhean sotku. Se on joo. Paperi on keksitty, mihinkä pyyhkiä kädet sitten. Älä helvetissä hei. Sitten ne pitää syödä silleen, ettei nuole huulia. Mm. Sama kuin ne pyynikin tornin munkit, mikä maistuu vähän vappumunkeilta kyllä. En ole kaupasta ostanut kyllä vappumunkkeja. Että... Me ostettiin, kun me ei nyt ruvettu siihen niin kuin tekemiseen, niin kuin vappumunkkien tekemiseen. No, söitkö vielä? Ostettiin kyllä vappumunkkeja kaupasta, mutta ei ne niin hyviä ollut. Joo. Että... Käyttää vähän mikron kautta, niin vähän tulee lämpimämmäksi. Niin, aivan. Että tulee vähän semmoinen fiilis. Mutta ei ne. Tämä on niin kuin itse tehty. Tämä ei ole, mutta... Niin pitää muistella jotain lapsuutta, niin ehkä sitten ei, tai sit, eihän sitä sitten on ihme, että mitä ihmeen paskaa taiva sun on nyttenä. Joo. Sitä mä en ymmärrä sitä tippaleipää, se on siis semmoista teeren paskaa, että... Se on kyllä aika moista. Niin. Joo, toi Moonakis puhuu, että se on aivan järkyttävää, mutta mä en ole maistunut sitä koskaan. Se on ihan mautonta paskaa, semmoista teeren paskaa. Joskus kanssa niin. Se on aika mautonta, joo. Oh. Muistan tarkkaan. Kirjoittakaa kommenteissa, mitä tykkäätte.
Dippaleipä. Aivan hirveetä siis. Dippaleipä. Alma sanoi, että mä oon menossa tänään ostaa vappupalloon. Mahtavaa. Ja Mr. Jonek sanoi, että montako vuotta olette yhteensä? Montako vuotta ollaan yhteensä? 27. 26. Mä oon 91 syntynyt, paljon mä oon? 25. Vai 6? Nyt on 2017. Mä voin laskea. Pitää laskea laskimella. Heinäkuussa mä oon syntynyt. Niin, sä täytät sen tänä... mukaan, mitä me nyt ollaan. Sä täytät tänä vuonna 26. Mä täytän tänä vuonna 26. Niin. Eli mä oon nyt vielä 25. Joo, plus mä oon sama ikäinen kuin Tarja oli. Me ollaan 78 vuotta. Me aloitettiin painoluokas. Huhuhu. Niin kuin mieti. Mitä? Tarja oli 25, niin, kun me oltiin ykkösellä. Ai jaa, onpa nuori opettaja. Juu, olihan se. Kyllä. Joo. Nice. Heitetäänkö Pekan arvaukset Tarjan iästä? Tämä on hyvä tarina oikeasti. Tämä on ihan hyvä tarina. Se on, siinä hetkessä se oli aika noloa. No joo, mutta nyt voidaan miettiä niin, sitä nauraa joo, sillä, koska joo, ei tässä... Siis Pekka silloin on heittänyt jonkun arvauksen. Joo, tämä... Silloin 10 vuotta sitten. Tarina menee sillain, että oltiin ihan siellä painosalissa, tehtiin hommia. Tarja oli siis opettaja painokoulussa. Mm. Joo, meidän painoopettaja. Painoopettaja, että... Opetti painaa, no niin. Niin, niin. Oltiin siellä, tehtiin hommia ja näin, ja sitten se tulee siihen yhtäkkiä. Mä en tiedä, jostain me keskusteltiin, ja sitten se vaan yhtäkkiä kysyi, tai että arvaaks kukaan paljon, mikä mun ikä tai jotain tällä. Ja mä vissiin ihan heitin vaan jotain 42 tai jotain. Sitten Tarja on sillä, että hii, ja sitten se kipittää sinne opettajan koppiin. Ja sitten, mikä tää oli? No kun se lähti, se oli ihan silleen, niin, kun sitä nauratti se niin, niin paljon, että, niin. Niin kun, että sai tämmöisen vastauksen, se niin, yllättyi sitten niin kyllä, paljon, niin sitten se oli keksi, että mä menen kertoon tästä muille opettajille opettajahuoneeseen. Ja sitten sieltä opettajahuoneesta ovi aukeaa, sitten niin, se huutaa painosalin toiselta puolelta niin, sitä opettaja meidän Joel niin, Grönström. Strandia, se hutaa, Kari, tänne, ja niin, Pekka niin, jatkaa. Niin, mä menin nöyrästi sinne, että jaha. Sitten Joel vaan siellä selitti, että kuules, Kari, se on nyt sillä tavalla, että älä ikinä arvostele naisen ikää, että yläkanttiin. Että okei, mieluummin alakanttiin. Mieluummin alakanttiin ja roimasti, että... Ainoastaan jos on niin, alle 18, niin sitten voi vähän yläkanttiin sillä lailla, koska eikö se silleen ollut? Niin, ja silloinkin ehkä hiukan varovasti sillä lailla. Mutta älä koskaan arvostele naisen ikää yläkanttiin. Mä olin vaan, että okei, okay, joo. No niin, ja palaat takaisin sinne. Se oli sen elämänopetus. Se oli semmoinen oikein elämänopetus. Oikein, siis joo, tuolla on mahtava niin oikein isällinen neuvo tollaan. Se vaan huusi sieltä, Kari tänne, ja sitten mä menin ihan nöyränä, että jaha. Ainut, mikä jäi mieleen niin, niistä opetuksista siellä koulussa. Niin joo, ainut. Ainakin Joelin opetuksesta. Se oli kyllä hyvä. Näitä hienoja hetkiä elämässä. Joo. Lopetetaan tähän tämä meidän vappulive-show. Hyvää vappua kaikille. Nähdään ensi kerralla, eikö niin? Nähdään, joo. Kiitos Joona. Kiitos. Kiitos Pekka. Kiitos. Ja kiitos kaikki katsojat. Minä olin Anton. Oikein hyvää vappua. Hey!